täällä kaunis ilma. Ihan kun haistasin jostain pimpin. Päät on tullut taas. On niin mukava. Ei vittu, joskus meni vittu housut niin liikkoon tuossa pihalla videolla, että meidän housut sinne liikkoon, niin naapuri akka tullut tuolta. Näinhän mulle munat ei kun YouTubessa pistä munia, mutta housut heti niinku alushousut näkee. Niin, naapuri akka. Oi vittu, no. Rapalta sä roesku, minkä sille mahtu. Joo. Torstai-ilta. Perkele. Nuuskakki kun mulla on huulassa. Mulla on aina tuo nuuskakki monesti huulassa, kun on tää tupakka kyllä vähentynyt. En minä polta semmosen kuin joku 4 tupakkia päivässä, että nuuska on nyt enemmän tullut. Lenkilläkin on tuossa ruunut käymään. Minä monena aamuna jo 5:30 aikaa ollut tuolla lenkkipolulla ja semmoista 8 kilometriä on juosu nyt ja pitää katsoa miten se alkaa rullomaan ja nytkään ei varmaan laavantana radiota oo, että ei kehtoo nyt juo, eikä tuu maastukkaan. Ei maastukkaan, joku ottaa vähän tuota lenkkihommoa, saa kulkemaan ja näin niin. Niinkä sitä radiotakin moni joku sanoo, että pidä selvin. Se on känniradio, että en minä nyt selvin päästään ruppe pitämään, että kyllä se on ihan eri viilisenä pikkusen otto ja niin paljon mukavampi. Mutta se voittaa niin, että sitten kun radiota on, niin minä sanon kyllä heti täältä ilmoita. Sovittaa niin Sitä äkkiä on kysynyt, että minä olen Kajaani, niin tulen varmaan ensi kuun puolella. Tulen sitten käymällä Kajaanissa ja saa sen nippois alta. Eipä tässä oikeastaan ihme. Ei kuka siellä. Heitäpä housut pois.